15 lähtölähettäjälle. Noin, ja sinne saatiin heti toista, mutta se tilanne sitä aikaisemmin, kun johtaa spinnaa. Ja johtaa nousi, Timo Keränen, autolla 3-4, ja sitten autolla 19, paikallinen saakari Janne Valtanen kakkosena ja painostaa tiukasti kerästä. No niin, siinä on lisää vauhtia, mutta jäätiin itse kuitenkin yli viiseksi. Ja tällä välillä Keränen saa purettua vähän eroa, kun se vajaa sekunnit on valtaiseen, eli autokommeille johtaa ja näissä syvelöissä niin ero on aika pieni. Ei ihan hyökkäys etäisyydellä olla, mutta aika lähellä. Nyt on Valtanen tulossa ja haastaa ihan todellisesti tuon Keräsen, mutta pienen pieni ajovirhe ja äiti on 5 metriä ero. Kolmanneksi on noussut viimeiseltä paikalta auto numero 15, Sami Halksaari Turusta. Semmoinen minuutti 40 sekkaa ajettu ja auto 3-4 johtaa edelleenkin ja nyt on semmoinen 80 eroa kakkoseen. Paikalla 4 on sitten auto 29 ja sitä vastaa tiukasti auto 12. Jäljellä siihen tuli taas pysyä pahan pitäkin ja sinne meni heti 3 sijaa. Ja nyt vähän tietä tilanne, että siellä oli jäänyt taas jo autolla 19.53 perään ja pääsi kuittaamaan. Ja nyt on sitten 3-4 keränen kakkosena ja yrittää jäädä tiukasti valtaviin ja autolla 19. Yritys on ihan 110 molemmilla, näkee ihan auton asennosta. No se ajaminen jostain syystä vähän parani molemmilla. Ero on ollut 8 sekuntia ykkösellä ja kakkosella. Kolmantena tulee auto numero 15 Haaksaari. Ero on tärkeä 5
ykkös- ja kakkosauto ehkäähtiin vielä seuraavalle kierrokselle. Voisi olla, että vaan ykkösauto. Kyllä, aika täynnä. Tullaan maaliin ja Janne Valtanen voittaa tämän finaalin ja toisena on Timo Keränen, sitten Sami Haapsaari, Lehterä, Konnalla vähän kohtaisesti selvinä pois. Sitten palvelee kattoita yli ja Marko Salmen.